No joo, mie aion tehdä levyn, siihen voit luottaa, vaikka väitinkin, et se ilmestyis jo viime vuonna. Mut siinä kestää idän ihmeellisen kauan. Se projekti on vähän niinku synnyttäis vauva. Ja äiti mua naapurin tohtori poikin vertailee, mut aion olla räppäri. Badass sellanen, yeah, raaka niinku Big Daddy Kane. Miks kaikki oli paljon paremmin back in the days? Voi niitä aikoja, kun ei tarvinnut aikoa vaan. Aikoinaan sitä kaikenlaista taikoi vaan. Mut nyt joudun ajatella kun en ymmärrä. Jos pää on jäässä kohta kroppakin on kylmänä. Mut niinku äänestä kuulet, mulla on vahvat juuret. Jatkan kasvamista, mun suunnitelmat on suuret. Ja tulot pienet niinku sodan kylä. Mut laitan kiertoon niistä vähän koko maailmaa hyväksi ensi vuonna. Nyt vielä suunnittelen, mielen mindmapin siivoan ja järjestelen. Sit menen pisteestä A pisteeseen B, kunnes löydän tieni G-pisteeseen. Vuonna 2012 tai 3 2013 tai 4 2012 tai 3 2013 tai 4 2012 kankeena kaavoissa itseänsä toistaa kun tilannetta nollaa. On varmaan pubissa, käsi tuopissa jumissa, lähtökuopassa miettii et mistä kenkä puristaa. Toisinaan kypsä vaan toimittaa tyhjää, mut ei se järkevä toimittaa syyhtää. Yhä nopeemmin vuosirenkaat rullaa ja mä jäänyt pohja mutta junnaa. Mutta mulla on suunnitelma, ainakin suunnilleen muu kun suuntaa antava sumpinta saava suunnilta. Taas tuuli ajolla tuuri airoina pyörteisiin tehtävät nauhalla siis katsotaan myöhemmin. Rästeistä huolta niin et repi irti tukkaa, ei selitystä uutta, jo kyl mun piti muuttaa. Vanna tuolet painaa mut ei siihen loppu maailmaa, kyllä sitä pärjää jottei kuten aina. Vuonna 2012 tai 3 2013 tai 4 2012 tai 3 2013 tai 4 2012 tai 3 2013 tai 4 2012 tai 3 2013 tai No 4 en mä mitenkään kykene tietämään mitä on tekemässä vaikeans viikolla. Vähän voi olla jo kuollut, periaatteessa voihan se niin olla. No ehkä mä turhaan dramatisoin, niinku ois ego mulla maailman isoin. Anyway, tulevaa ei voi tietää ja menneet ei saa takas. Enkä halu yhtään klisee itku virtaa lisää veisattavaks. Tai elää päivääni kun se ois viimeinen. Mä tajun kyllä periaatteen, mut eihän se niin mene. En toivo muuta kuin mahdollisuutta tavoitella unelmia. Samalla et mun siteet läheisiin ois entistä lujempia. Silloin vaikka mennyt rahat oli sen pulas, jollei meininki muuten oo ku katastrofi elokuvasta. Vaik loppuu Maija, niin jatkuu Matin kalenteri. Eikä se edes lopu, hörhöt meille valehteli, eli saleneihin. Ja huomaat matskua jaksoin taas pane kehi, myös 2012.